Kaikki näytteleasettelijat joutuvat käyttämään tavalla tai toisella vettä ja Suomen osasto oli kaikista, tai yksi suosituimmista, jos näin voidaan sanoa, koska Suomen osasto käytti vettä jään muodossa ja niinpä sellaista ihmiset kuumana päivänä kävi aina vilvoittelemassa ja nimenomaan tämä Vasco da Gaman silta, mitä lähdetään ylittämään, on rakennettu tuota tapahtumaa varten ja 39 kuukautta kesti tämän sillan rakennustyöt. Se ylittää tämän Teessojoen, eli näette Teessojoen tässä suoraan, mitä lähdetään ylittämään. Tuonne vasemmalle päin jää yksi toinen Portugalin kuuluisimmista silloista, tällainen huhtikuun 25. päivän silta, se näkyy siellä jossain vaiheessa ja myöskin meri tulee tuonne vasemmalle päin, eli siellä on vanha kaupungin osa Belém ja Restelun satama, mistä löytöretkeilijät aikanaan ovat sitten lähteneet merille päin. Yhteensä 18 kilometriä pitkä on siis tämä silta ramppeineen päivineen ja me ylitetään 11 kilometriä joen yli, eli matkustetaan veden päällä sen verran. Silta on 2 metriä joustava sivusuunnassa, eli Portugalihan on maanjäristysalue ja täällä on aika usein myöskin kovia tuulia, niin sen vuoksi sitten sillasta on tehty erittäin tarkkaan, että se tulee varmasti kestämään. Niin myöskin sitten valvontakeskus seuraa koko aika tätä siltaa ja ambulanssit ja paloautot on tietysti hätävalmiudessa ja tässä sillalla on 100 kilometriä tunnissa tuo nopeusrajoitus ja yleensä sillalla joudutaan myöskin maksamaan sitten siltamaksu, eli huomasitte siinä oli taas nuo tietulliportit tai siltamaksulaitteet ennen kuin päästiin sillalle ja se on aina kun mennään Lissabonin päin, eli sama juttu tuolla vasemmalla näkyllä huhtikuun 25. päivän sillalla, eli tuommoinen punertava silta, mikä näkyy ihan siellä vasemmalla kohtaa. Silta on rakennettu 1962. Antonio Oliveira Salazar, joka silloinen presidentti, diktaattori täällä pitkään hallitsi, niin hän on rakennuttanut tuon sillan ensin omalla nimellään, mutta sitten Portugalissa tapahtui neilikkavallankumous vuonna 1974, niin tuo nimi muutettiin huhtikuun 25. päivän sillaksi. Ja sehän on Euroopan pisin riippusilta ja toiseksi pisin riippusilta koko maailmassa ja se on kopio myöskin San Franciscon sillasta, eli tuosta Golden Gateista pienempi versio. Siellä näkyy myöskin Lissabonin kaupunkia suojeleva Kristuspatsas tuolla vasemmalla puolen kaukana kukkulalla Almadan kaupungissa. Ja tuo Kristuspatsas on samanlainen kuin Brasiliassa Rio de Janeirossa, eli maailmassa on 3 tällaista samanlaista Kristuspatsasta, jotka seisovat kädet levitettyinä suojelemassa kaupunkia. Ja Brasiliassa on 1 ja sitten täällä Lissabonin ulkopuolella Almadassa on 1 ja sitten 3 on vielä Madeiralla. Lissabonin kaupunki näkyy siis suoraan tuolla edessäpäin. Sanotaan, että se on rakennettu 7 kuppuleille ja on yksi 7 kuppulan kaupungeista maailmassa niin kuin Roomakin. Se on koko Manner-Euroopan lämpisin kaupunki, yksi Euroopan lämpimimmistä kaupungeista ja myöskin koko Euroopan vanhin pääkaupunki. Sanotaan, että portugalilaiset itse uskovat Odysseuksen löytäneen kaupungin ja antaneen sille nimeksi Olissipo. Kaupunki on pitkän olemassaolonsa aikana ehtinyt kokea kaikkia mahtavista loistonpäivistä aina tuhoisiin katastrofeihin ja uudelleen syntymiseen asti. Ja usein Lissabonista sanotaan, että sitä voitaisiin verrata tällaisen ylväiseen elämään nähneeseen vanhaan rouvaan, joka vähän ehostettuna on vielä mitä sarmikkain. Ja Lissabonista tuli Portugalin pääkaupunki vuonna 1260. Vain muutama vuosi sen jälkeen, kun Maurit, tuo arabialaisheimo, joka tällä Espanjan ja Portugalin alueella
Iberian niemimaalla hallitsi näitä seutuja melkein 500 vuotta, aina tuolta 700-luvulta saakka, niin sen jälkeen sitten siitä lähtien Lissabon on ollut pääkaupunki. Lissabon tunnetaan maailmalla kaupunkina, jossa on hyvin erikoislaatuinen tunnelma. Ja se, miksi tällaista erikoislaatuista tunnelmaa on, näette siellä vasemmalla puolella on tuo ihan uusin alue Lissabonista, Vasco da Gaman alue, eli myöskin tämä Expo maailmannäyttelyn alue, eli siellä on kaikki uusimmat ostoskeskukset ja kasinoja, uusin rautatieasema ja ihan rikkaimpia näitä asuintaloja siinä ihan vieressä. Noissa asuintaloissa on omat tenniskentät ja kuntosalit ja uima-altaat siellä. Ja tuo Vasco da Gaman alue on kaikista uusinta aluetta Lissabonissa. Mutta sitten taas täällä on myöskin paljon vanhaa, eli hyvin paljon sellaista ränsistyneisyyttä. Ja sieltä loiston päivistä, kun löytöräkkelet maailmalle lähtivät, niin varsinkin 1500-luvulla rakennettuja rakennuksia täällä on paljon, mutta ehkä tiedätte, että Portugalia kohtasi erittäin kova luonnonkatastrofi vuonna 1755, eli melkein 9 Richterin kokoinen maanjäristys, ja se on tuhonnut ympäri Portugalia sitten kaikkia noita uskomattoman hienoja linnoja ja luostareita, ja niinpä niistä hyvin vähän on enää nähtävillä sitten tänä päivänä, että noin 85% koko Lissabonin kaupungista tuhosi tuo maanjäristys, mutta kyllä täällä vielä on paljon historiaa ja noita 1500-luvulla rakennettuja ja kirkkoja ja luostareita on säilynyt kuin ihmeen kaupalla, ja senpä takia sitten Lissabonissa tuota historiaa on aistittavissa edelleen tänä päivänäkin, ja vanha aika ja nykypäivä elävät täällä sulassa sovussaan, ja se on yksi tunnetuimmista kaupungeista maailmalla, ehkä sellaisen kansainvälisen ilmapiirin vuoksi, mutta myöskin siitä, että täällä on hyvin rento tunnelma, eli ihmiset täällä ovat hyvin ystävällisiä ja juttelevat aina keskenään. Niin myös turisteille kuin sitten ihan uusille vierailijoillekin. Ja täällä Lissabonissa on asukkaita noin 3 miljoonaa. Koko Lissabonin suuralueella tarkoitan. Ainoastaan Lissabonin ydinkeskustassa sitten, ihan siellä keskustassa, puhutaan Baixan alueesta, niin siellä on noin 800 000 asukasta. Ja nykyisin tämä asukasluku täällä on vähän laskussa uusien ja helpompien kulkuyhteyksien myötä. Ihmiset muuttavat tuonne ulkopuolelle asumaan, ja totta kai tuo Vasco da Gaman siltakin on sitten vuonna 1998, kun se rakennettiin, niin helpottanut kulkemista muutenkin. Huhtikuun 25. päivän sillan alla kulkee rautatieasema, eli junallahan tänne on helppo pääkaupunkiin tulla myöskin. EU on paljon lahjoittanut rahaa kunnoistaakseen Lissabonin kaupunkia ja uudelleen rakennuttanut sitä. Ja vuonna 1992 Portugali oli EUn isäntämaa. Ja siitä vain 2 vuotta myöhemmin niin Lissabonista tuli Euroopan kulttuuripääkaupunki. Ja sitten 1998 taas oli Lissabonin huomion kohteena, kun oli tämä maailmannäyttely. Ja sitten vain vuonna 2004 Euroopan mestaruusjalkapallokisat järjestettiin täällä. Ja jälleen kerran Lissabon sai paljon huomiota osakseen. Ja totta kai noita pelejä pelattiin ympäri maata, mutta Lissabon oli tietysti pääpaikkana niihin. Ja jalkapallosta nyt kun puhutaan, niin sunnuntaina huomasit, että siellä saattoi kadulla olla vähän meteliä ja punapaitaisia ihmisiä liikkui ympäriinsä ja ajeli autolla ja soitatti torveja, ja se johtuu siitä, että 4 viimeisenä vuonna Porton joukkue tuolta pohjoisesta on voittanut Portugalin jalkapallomestaruuden, ja tänä vuonna sitten Benfica-niminen joukkue täältä Lissabonista voitti jalkapallomestaruuden, ja se on yleensä joko tai Porto taikka Benfica, mitä täällä kannatetaan. Ja niinpä sitten sanotaan tällainen työläiskansa ja vanha kansa on noita Benfican kannattajia, ja sen vuoksi sitten ihmiset pitkän odotusajan jälkeen niin juhlivat tähän sunnuntaina, ja täällä saattaa edelleenkin joissain paikoissa olla näkyvillä tuo Benfican sunnuntainen mestaruusvoitto.